Oikorata. Voi voi, miten paljon sekin on aiheuttanut maiseman rumentumista. No, miltä se näyttää? Ihan hyvältä. Millä sä saat sen vittu jäämään jumiin? Pistin korkin siihen väliin. Minkä laitoit? Korkin. Meidät sä muka täyteen vittu tankata? Ei. Ai tolleen onnistuu, näin, saatana. Näin se onnistuu. Kas perkele, mä en oo tollasta muuten keksinyt. Kun mä en ymmärrä, minkä takia näissä on estetty sekin juttu. Ettei tuu kuule ympäristökatastrofia. Niin. No mutta nyt tähän bensatankin korkilla onnistuu toi katastrofin järjestäminen. Voi poltilla tupikkia samalla kun tankkaa. Vinkki teille kaikille.